Morjens Inderes-foorumilaiset. Tässä kotosalla lapsi kipeänä nukkuu tuolla just päikkäreitä toisessa huoneessa. Mä ajattelin, että mä käyn totuttuun tapaan taas läpi foorumin kyssäreitä, mitä on tullut, mutta nyt näyttää siltä, että on ollut hyvin vähän kysymyksiä eilisen jälkeen. Niin ehkä mä hyödynnän tämän mahdollisuuden aluksi ja kiitän kaikkiin. On ollut nastaalla vastailemassa kyssäreihin ja on tullut vuosien aikana tiukkoja kysymyksiä ja haastoa ja vaikka mitä ja makea juttu siis. Tosi hyvä ja se kertoo tavallaan, kun tulee niitä kysymyksiä ja reagointeja, että jengillä kiinnostaa. Ja kiitos siitä. Mahtava homma. Nyt on pääsääntöisesti duunini tehty. Eli eilen oli toi H1-tulosjulkaisu. Ja tässä on semmoinen reilu viikko aikaa meikäläisellä tässä TJ-hattu päässä, jonka jälkeen sitten uusi toimitusjohtaja Markus Huttunen aloittaa hommansa. Mutta käytännössä suurin heavy lifting on tehty nyt, kun tämä H1 on kasassa. Edessä on sitten jotain tämmöisiä perehdytyksiä ja varmistaa bisneksen jatkuvuutta. Täältä eilen tuli meidän tulos. Olinkin tuolla Inderes TV:ssä kertomassa, että oli asioita, mitkä oli hyvin ja oli asioita, mitkä vaatii huomiota syksyllä. Mikä oli hyvää oli siis se, että meillä on ollut siis tosi pitkään tilanne, missä liikevaihto on ollut laskusuunnassa. Ollaan tehty valtavasti duunia sen eteen, että se kääntyy. Ja nyt siellä on sitten kesä-heinäkuussa ylitetty viime vuoden liikevaihtotaso ja saatu se LTM-liikevaihto kasvuun. Ja se on tosi kova juttu. Se on oikeasti semmoinen, mistä on hirveän iloinen ja mikä luo semmoisen turvallisen tunteen myöskin tähän niin kuin omaan tehtävän muuttumiseen ja vaihtoon. Silloin kun se liikevaihto on tasainen tai nousee, niin myöskin se kustannuspuoli on enempi omissa käsissä, että ei ole tilanne, missä niin kuin, säästetään jossain ja sitten ne säästöt valuu hukkaan sen liikevaihdon laskun takia. Eli nyt se on niin kuin tavallaan hyvällä mallilla ja itsellä on semmoinen hyvä turvallinen tunne. Ainoa kyssäri, mikä tuolla foorumilla oli, kosketti tätä penkkiongelmaa. Mä sain jopa mailin joltain, joka kysyi ilmeisesti ihan toimialan ulkopuolelta, mitä tämä lause tarkoittaa. Että penkki on pysynyt pienenä. Silleen, että no, toimialalla on tämmöinen, että puhutaan jengistä, jotka eivät ole projekteissa, ovat penkillä. Ja silloin kun sillä on paljon penkillä jengiä, niin sulla on haaste. Se, itse asiassa mitä se haaste oikeasti on se, että ei pelkästään se, että menetetään liikevaihtoa ja kannattavuutta vaan jengillä ahistaa se tilanne, jos niillä ei ole projektia. Ja sitten kun niillä alkaa ahistaa se tilanne, että mä oon nyt jotenkin niin kuin huono tai turha tai asiakkaat ei halua tai mitä ikinä, niin se alkaa vaikuttaa ihmisten fiilikseen. Ja sitten siinä on vielä sellainen ikävä palloefekti, jos on iso porukka, joka on ilman hommia. Eli ne sitten alkaa kehittää kyllä kaikenlaista omaa hommaa. Mutta ylipäätänsä semmoinen niinku harmitus helposti sit kasvaa siinä jengissä. Meillä ei ongelmaa nyt ollut. Meillä suurin penkki on ollut joskus pari vuotta sitten talvella. Silloin se oli parit henkeä. Ja nyt kesän jälkeen meillä on ollut ehkä Suomessa yksi ihminen ilman prokkista ja KV-bisneksissä ehkä kaikkia 3 henkeä, eli puhutaan tosi pienestä määrästä. Toi on hyvä, että jengiä on saatavilla, eli on hommia, missä tarvitaan myynnin tukea, on hommia tai sellaisia projekteja, jotka starttaa tosi nopeasti ja silloinhan siitä niin kuin Ari-Mattikin tuossa kommentoi, niin on hyvä, että sulla on kapasiteettia vapaana. Mutta se on semmoista tasapainoilua myöskin, eli mitä enemmän sulla on kapasiteettia vapaana, niin sen isompi riski sulla on siinä bisneksessä. Ja silloin kun se penkki on käytännössä olematon tai mitätön, niin se riskitaso on olematon tai mitätön. Putti kysyi tuossa tähän liittyen kanssa, että
onko se merkki edullisesti myymisestä tai liian korkeasta työvoiman palkkioista. Liian korkeasta työvoiman palkkioista. Ei ole merkki liian edullisesti myymisestä. Me ollaan aika hyvin pystytty pitämään kiinni koko ajan niistä hintatasoista, eikä ole ollut meille käytössä vapautunut jengiä niin paljon projekteista, että olisi pitänyt esimerkiksi myydä halvemmalla tai dumppaa sitten jengiä jonnekin prokkikseen. Ei ole kyse siitä. Ollaan oltu varmaan varovaisia rekrytoinnissa niin kuin pitkään. Eli yksi mitä pitää tehdä syksyllä on aktiivisesti rekrytoida uusia osaajia. Käytetään paljon kumppaneita ja alihankintaa, joka on käytännössä niin kuin ilman benssikostia olevaa työvoimaa, niin sillä sitä pystyy myös niin kuin pritsaamaan tuommoista uusien lähtöjen tilannetta. Liian korkeista työvoiman palkkioista. Toi ei mulle avaudu, se on putti avaan lisää. Että joku olisi penkillä, koska on liian korkeat palkat. Sori, joudut avaamaan. Mutta ei johdu hinnasta. Ehkä sitten varovaisuudesta. Ja sitten taas niin varovaisuudesta pitää vielä toki sanoa se, että ei jengi myöskään halua vaihtaa töitä silleen, että ne menee jonnekin, missä niillä ei ole sit projektia. Kyllä ihmiset on varovaisempia myöskään hyppää mukaan ja kaikki käytännössä rekrytoi projekteihin IT-alalla tällä hetkellä. Ei silleen, että ei ole tiedossa mitä alkaa tekemään. Direktööri kysyy myös tästä, että penkki luo potentiaalia kannattavuuden parantamiseen, kyllä. Mutta se luo myös sen paineen. Ja tyypillisesti on 2 vuoden tämmöistä H-hetkeä, on elokuu ja on tammikuu, milloin aika monella firmalla aika isojakin haasteita penkin kanssa, eli kesällä on loppunut paljon projekteja, niin se johtaa myöskin siihen, että siellä on tosi verinen kisa sitten, ja sitten hinnat ja kaikki elää tuommoisessa tilanteessa niin kuin ikävästi. En näkisi penkkiongelmaa. En siis lähtökohtaisesti näkisi penkkiongelmaa hyvänä asiana. Sama, en näe penkkiongelmaa hyvänä asiana, vaan näen sen riskinä. Ja sitten sijoittaja-alokas, iso kiitos sulle, kun jaat aina tänne näitä tiedotteita. Ja kiitoksia tuli myöskin noista uudesta segmenttiraportista. Devade. Laittakaa kyssäreitä, jos tulee mieleen tässä viikon aikana. Viikon päästä mä sitten siirryn sinne toiselle puolelle ja vaihdan tittelin ja alan analysoimaan yhtiötä omistajan näkökulmasta. Sitten tulee hauskaa. Mulla ei myöskään mitään esteitä, ettenkö voisi käydä muitakin yhtiöitä kommentoimassa. Ehkä tämmöinen henkinen este saattaa olla, että kehtaako. Mutta kyllä mä varmaan jossain kohtaa alaan sitten, ainakin jos sen niin avoimesti, niin ainakin omaksi huviksi mä kyllä puraan jatkossakin noita lukuja. Eli kyllä mä niitä IT-palveluyhtiöitä seuraan tosi läheisesti, mutta enhän mä niitä yleensä kommentoi. Joo, vitsi, että tulee hauska matka. Kiitos kaikille näistä. Viikon verran saa kysellä ja viikon verran vastailee. Sen jälkeen ollaan samalla puolella.